Olen Juha Välimäki Rajamäeltä, tästä Uudeltamaalta. Ja perheeseemme kuuluu minun lisäksi vaimoni Teija ja lapset Elisa, Alina, Matias ja Sanni. Ja kaikki osallistuu tähän mehiläishoitoon aina tarpeen mukaan. Mä oon niin 3. polvessa hoidan mehiläisiä ja mä oon niin alkanut itsenäisesti hoitaa mehiläisiä 85 vuonna. Mehiläishoitaja tietysti odottaa keväällä, että alkaa ensimmäiset puhdistuslennot, minkä jälkeen alkaa sitten pesien ensimmäinen kevättarkastus. Kesällä tietysti lisätään niitä osastoja sinne, että sinne tulee mehiläisille työskentelytilaa ja emolle justiin sitä munintatilaa, että saadaan mahdollisimman paljon näitä mehiläisiä sitten kesäksi sinne pesään kasvatettua, kun alkaa niin sanottu satokausi. Sadonkorjuu on siinä heinäkuun lopulla, elokuun alkupuolella. Kun hunaja on kypsää, niin mehiläinen on peittänyt sen sillä vahakannella ja sitten se mitataan siitä hunajasta kosteusmittarilla. Mitataan, että se kosteus on hyvä. Linkoomossa ensin kuoritaan tämä vahakansi pois siitä kennoista, jonka jälkeen kehät laitetaan hunajalinkoon, niin keskipakovoima irrottaa hunajan sieltä kehistä, jonka jälkeen siivilöidään ja sen jälkeen hunajaa saa selkeytyä, jolloin sieltä kaikki pienet vahahiukkaset nousee siihen hunajan pintaan, mikä kuoritaan pois. Meillä on semmoinen reilu 200 pesää nyt hoidossa, että hunajan tuotannossa. Meillä vaihtelee siinä 10-15 000 kilon välissä vuosituotanto. No meidän hunaja menee pääsääntöisesti hunajayhtymään. Me olemme ollut 80-luvulta asti tällainen sopimustuottaja. Tämä on meille helppo, että me hoidetaan ja tuotetaan hunajaa ja yhtymä myy hunajat, niin se on meidän tähän sopiva systeemi. Koitetaan panostaa tuohon mehiläisten hyvinvointiin. Tietysti tarhapaikat valitaan, että on tämmöiset hyvät puhtaat laidunalueet. Hunajaan siitä ei mitään oteta pois eikä siihen lisätä mitään.